No niin, huomenta. Meillä on alkamassa kohta Inkoon kunnanhallituksen seminaari takana näkyvässä eduskuntatalossa, hienossa ympäristössä. Nyt eletään aika mielenkiintoisia aikoja Inkoon ja koko Suomen kannalta. Meillä on seminaarissa tänään aiheena Inkoon talouden tasapainottaminen ja myöskin tärkeä Jordbölen alueen kehittäminen. Jordbölen osalta niin kuullaan puheenvuoroja maanomistajia Fortumin osalta sekä myöskin valtion edustaja tulee kertoa näkemyksiä siitä, että kuinka Jordbölen aluetta tulisi kehittää. Ja totta kai Inkoon päättäjät keskustelee näistä samoista asioista myöskin. Mitä tulee talouteen, siihen keskitytään paljon, valmistellaan syksyn strategiaa ja budjettia myöskin alustavasti. Ja tullaan myöskin kuulemaan Kuntaliiton edustajan näkemys siitä, että mikä ylipäätään on kuntien tilanne Suomessa tänään. Ja tiedetään, että se ei ole kovin helppo. Haasteita on monella kunnalla, varsinkin pienillä kunnilla niin kuin Inkoo. Mutta varmasti tulemme jollain tavalla pääsemään myöskin tänään eteenpäin ja syksyllä haetaan sitten lopullisia ratkaisuja seuraava 4 vuoden haasteisiin. Mielenkiintoinen päivä tulossa. Moi!